No niin, Mako, ensimmäinen kotiottelu, aikamoinen trilleri, 4-3 Vaajakoskea vastaan. Millainen peli oli? No ei se ollut mitään kaunista peliä, että semmoinen taistelu voitto. Nyt kun ollaan ekas matsissa päästettiin 3 maalia, tänään taas 3 maalia, mitä meidän pitää tehdä, ettei nyt enää tuu niin paljon? En mä oikein tiedä. Jotain pitäisi olla tilittyä se maali tota, ettei vastustaa pääse sinne paikoille. Kuitenkin varmaan jotain positiivista löytyy. No löytyy, ollaan miten 7 maalia, että se on positiivista. Tiedätkö, tekee maaleja. Kiitos. Kiitoksia.